siellä! Kyllä. Vitu haapiomaalit, saatana. Toi oli haapio. Mikä te Mikko Koivusia polkee 3 metriä jäljessä? No se piti oman miehensä polkea. Miksa pitää olla? Ja 5 minuuttia 45, kun painetaan vielä yksi alkaa saada Helaojen kadun lopussa taas. Ja siellähän se on! Vittu mitä kustaa! Ei se voi mennä tuon heittäytyneen äijän ohi. On niin maaginen syö. Ota nyt vittu. Samalla niinku Jessellä. Onko 4? Survohans. Jaa, siihen jää.